moi! Se on Legeva täällä uuden videon parissa. Jee! En mä tiedä, onko se teille jee, mutta toivottavasti tykkäätte mun sisällöstä. Ja jos mä saan ne kommentit päälle, niin voisitteko vaikka kommentoida jonkun haasteidean, koska mä en itse keksin. Niin se olisi ihan kiva. Joo, kommentoiko. Mennään peliin. Mennään juna-asemalla. Rimmemi. Vähän miehpaikka. Mennään vending version. Sieltä olisi saada ihan hyvää kontenttia. Mä en tiedä miksi mä pelaan täällä skinillä. No, lähdetään tänne. Mutta oikeesti jos te keksitte jonkun haasteidea, niin laittakaa tonne kommenttikenttään tai tonne. Niin mä lupaan toteuttaa sen. Jos mä saan ne kommentit päälle. Siinä on ollut pieniä teknisiä ongelmia. Muistakaa tilata kanavaa ja tykätä videosta, niin sit se olisi niinku kiva. Mä arvostan sitä. Oikeesti. Jos et usko, niin kato vaikka. Niin. Jos et usko, niin kannattaisi uskoa. Niin, kannattaa uskoa. On ihan totta. Tämä niinku tee. Täällä vetää on. Jos mä saan ne kommentit päälle, niin kommentoikaa myös mitä mieltä te olette tästä Winding Waterista. Näitä on nyt aika paljon täällä. Pari Winding Wateria. Tossa ne fightataan. Mulla on 2 Winding Wateria. Missä nää fighttaa tässä? Mennään vendingaan. Oliko nää täällä alhaalla? Oi. Mä kyllä tarvii kuvaa yhden vending waterin. Mä vaan haluan piilottaa tän toisen. Vending water on OP. Ainakin mun mielestä vending water on aika OP. Ui, drum gun. Eeppinen drum gun. Gelbaa. Sori. Toisaalta vähän ärsyttävää, kun mä vedän täällä tommoista showta. Kun mä olen siis showman. Mutta toisaalta, missä nää on? Onko ne tässä? Tolle ei eikä jää hirveän hyvä fiilis tästä matsista. Se sen ampumaan jo. Mä näen. Etikko ois osunut. Ja toisellakin puolella on näin. Ja no oi, mulla on pelin parhaat luutit. Ainakin näissä mitä mä pelaan, mulla ei niinku pro-vastustandi oikein vielä. Niinku kultainen se nippu. Tuot sulla on kyllä aika usein goldsnippu. Täällä tehtiin jotain, täällä tehtiin asioita. Josta voisi ottaa vaikka tälleen. Vaikka vähän surppaa itsellekin. Tää on niinku kälissä. No, mennään tänne takaisin. Meillä on aika hyvät luhutit tässä. Uskallan kyllä ihan fightaa näillä. Niin kukaan ampuu mua. Sinäkin siellä.
Sniput on OP, oikeesti. Sniput. Tää on kultainen. Mä vaan tykkää tästä kopesta. Niinku tää ei oo kauas hyvä. Mä en ikinä osta tuolla kauas. Oliks tässä joku? Ei. Ei tästä tainnut olla ketään. Ajattelin. Niin tuolla fightataan, mennään keskelle. On vielä puolet pelaadista jäljellä, joo. Ai tuolla. No niin, tässähän on 2 reijää. Mä tykkään. Mitä vitsi? Ei jää ampuu mua. Enhän mua ammu. Ammu Ei osunut. Oli se verran surkea, että mä kyllä ehdin kattoon tosi vähän tonne sivulle. Tuliks tää jo? En mä ainakin niinku nähnyt ketään. Pitää olla vähän nopea, koska tää voi olla tosiaan missä vaan kuka vaan. Tää snipu on vaan aika kiva. Vedän niinku snippusotteja, se on niinku, se on hyvä. Jos tuo on tommonen marja vielä naamariin, niin pullit. Tää on tää botti. Tää on Medusa. Ei Medusa. No kiitos Shield-potionista. En mä sulta mitään muuta tarviikaan. Että heippa. Onks tässä äijii? On. Onks tässä äijii? Heti kun sanoin, niin tuli. Miten tää meni ton puskan läpi? Ahaa, tulin tästä sun naamalle. Kyllä tästä ei pysty vetämään tosta yli, vaikka niinku normaalilla aseella mä olisin vetänyt vaan sit yli. Tuli vaikka yli OP, kun mä sain siihen snipusoten tosta. Enkä mä en edes nähnyt sitä, kun se oli ton puskan takana, mutta se jotenkin silti osu. Ei kannata olla puskan takana. Kuolit. Se on aika paljon marjoja. Mutta emme toisaalta niitä tarvii. Mitä on teidän mielipide tästä eeppisestä autosta? Vihreä. Pastelli. Eeppinen. Todella eeppinen auto. Onks täällä ketään? No ei. No mennään takaisin. Onko sillä aikaa tänne tullut joku? On se ihan kiva. Mä haluaisin vaihtaa. Se vaihtaaminen on kiva. No 7 tappoa. Tuossa on äijä. Aika helppo. Kun mä luulin, että se olisi ollut jotain haastetta mun. Ekana näytti, että se olisi tehnyt mun damagea, kun se ekalla lyönnillä. Ekalla ampumisella tekikin mun vähän damagea. Sitten se ei niinku osunut mitään. Mä on oikeesti niin botteja. Ja mulla yleensä on mitään 9 tappoa. Niinku tässä vaiheessa. Tässä on niinku vielä 30 pelaajaa jäljellä. Ja mulla on silti niinku 9 tappoa. Tuolla fightataan. Tuolla ammutaan taas. Mä jäin vähän paikoilta. Miksi et ole käyttänyt noita ruoskaa? Tuolla ammutaan taas, mutta täälläkin ammutaan. Miksi ei toi liiku? Niinku mä. Mä en liiku. Jostain syystä. Shield-potionit naamariin ja jatketaan matkaa. Aika kiva peli. Bottilo. On vielä 26 pelaajaa. Mä voin saada tässä aika isot tappomäärät. Täällä ammutaan. Mennään aina ääntä kohti, niin saadaan kiva peli. Ammuttiin sitä vaan 1 shotti. Sä mene pois alueelta. Täällä. Kun tulee mun takaakin. Tossa, sinä.
Yes. Yes. Se meni kyllä alas. Sitä sitten kerrotaan vaan kaikille. Toi sitten valittaa tyyli riputtaa, mutta tiputin sen, kun se yritti lentää pakuun ja sitten se tiputti. Älkää ikinä lähtekö suoraan fightista pakkoasiivillä. Toi on niin helppo osua. Täällä ammutaan. Lähdetään ääntä kohti. Niin saadaan tappoja. Jos mä liikun autolla, että mä saan näitä ääntä. Missä? Mä näe ketään. Mitä moi? Tässä niitä on. Botti vastaan tämä äijä. Toi oli tökerö. Se sai sen botin just alas ja mä tapoin sen. Tuossa vetää prätkä. Lähdetään sen perään. Hienosti. Se prätkä pääsee kyllä aika pitkälle tuollaisen prätkällä. Ei no. No. Ei. Nyt nähtiin. Tai toivottavasti ei. Sehän sitä mä toivon tässä. Tässäkin oli äijä. Mä luulin, että se auto olisi mennyt sen päältä. Easy. Jatketaan matkaamme. Onko joku? Ei ainakaan tuu ei ainakaan tuu mitään niinku ampumisääniä, että siinä mielessä. En mä näe ketään. Täällä on niinku oli pari tyyppiä niinku tässä kimpussa. Tätä taitaa näyttänyt totako. Hieno. Joku kyllä ampuu mua. No kyllä varmaan ammu. Mä tonne saarelle viittiin. Mä tonne saarelle mene, kun siellä on niin paljon äijiä. Vaikka tämän videon perusteella mun pitäisi mennä, mutta kun en mä halua. Tässä on steppi. Steppi. Oli hieno. Tii kuinka hieno. Jos katsotaan medaljonkin vastaan, koska silloin medaljonkin se saa aika ison edun siitä. Lähdetään tuolta toiselle puolelle. Mennään tästä. Joo, en mene tonne. Hieno autovideo. Auto ja fightti. Autoiluvideo 2.0. En mä tiedä mikä on 1.0, mutta tää on 2.0 vaikka sitä 1.0 edes on. Eeppiset autotaidot, joku kyllä ampuu mua koko ajan, koska on ampunut tätä autoa. Tää auto on kestänyt. Kovia. Koska noita medaljonkin oikeastaan haastaa, koska ne on niin pahoja. Medaljongit on yleensä parempia pelaajia, koska ne on saanut sen medaljongin, koska se vähän vaatii taitoa, että saa se. Tässä autossa loppuu vitsi bensa. Nyt tarvinnut katsoa tätä hienoa skiniä nyt yhtään. Mä oon ilona. Normaalisti mä en kyllä halua katsoa sun skiniä, koska se on se idea. Sä näet sun skinin. Pitääks täällä niin joku? Täällä ampuu 3.
Mä oon vähän pelkuri kyllä nyt, mutta en mä usko. Ui, tää alue tulee hyvin. Kun ei oo. Tuolla on äijä. Voi himpura. Tuo toinen niistä pitää kyllä snipaa. Jos mä oisin vaihtaa noitte. On toi medaljonki. Tiedän, että se on se medaljonki. Ui, se joutui vaihtaa sen toisen. No, ehkä me nyt uskalletaan mennä medaljonkiin vastaan. Ui, ei vitsi! Meni huti. Kiitos. Tuolla oli Kerberuksen tullut, jolla ei ollut sitä medaljonkia. Tuo on aika intens. Näen tuonkin. Näen sutki. Näen tämänkin. Oli niin OP toi mun tappo. Top 2 ollaan. Noniin. Nyt alkaa kyllä luodit kirjoittaa. Jos tämäkin punainen täppä jossain, niin sitten mä kyllä alan vähän pelottaa, koska tää on niin tuolla. Ja niin paha. Eikä sairaan kaukana. Lähtee ilmaa. Mitä vitsiä? Ilmasta headshotti! Se on kuule Stän kanavan eka kuvattu Victor Royale. Ja se on moro.